Eräkettu. 30 vuotta melojilta melojille. Oma melontakokemuksemme on karttunut 6 eri vuosikymmenellä ja yrityksen muodossa on toimittu melonnan parissa vuodesta 1996. Vuosien ja vuosikymmenten mittaan olemme saaneet olla monen melojan matkassa mukana. Olemme ohjanneet ja opettaneet melontaa ja myös melonnan opettamista. Maahan tuonneet kajakkeja ja kanootteja 3 mantereelta ja vieneet niitä eri puolille Eurooppaa ja myös Rapakon taakse. Olemme suunnitelleet ja valmistuttaneet kajakkeja ja varusteita ja osallistuneet monen valmistajan tuotekehitykseen. Nokian melontaliike sijaitsee Siurossa Nokialla suuren ja monipuolisen Kokemäenjoen vesistön äärellä. Järvi on ihan rannassa ja keväisin vieressä kohisee Siuronkoski. Tampereelta meille ajelee puoli tuntia, Porista tunnin, Helsingistä, Turusta, Jyväskylästä, Lahdesta ja Seinäjoelta pari tuntia. Ja kauempaa pohjoisesta pari tuntia vähemmän kuin etelään. Laajasta valikoimasta löytyy lähes 100 eri kajakki- ja kanoottimallia ja asiantuntemuksella rakennettu valikoima meloja, melontaliivejä ja varusteita. Koemelonnat onnistuu vaivattomasti, kuten usein hyödyllinen vertaileva koemelonta, laitteita kun ei tarvitse kuskata mihinkään, vaan testit onnistuu paikan päällä saman tien. Tuotemyynnin ohella järjestämme erilaisia ohjattuja melontoja ryhmille ja yksityistunteja toiveiden mukaan. Teemme myös pienimuotoisia korjauksia ja kunnostuksia ja autamme käytettyjen myynnissä. Palvelemme asiantuntemuksella niin kokeneita melojia kuin uusia harrastajia ja vasta lajista kiinnostuneita. Palveluajat, yleisimmät tuotteet ja tarjoukset löytyy netistä. Yli puolet kaupoista tehdään virallisten aukioloaikojen ulkopuolella. Mehän palvelemme joustavasti sopimuksen mukaan juuri silloin, kun sinulle parhaiten sopii.